harjoittava pinta on circa 1800 hektaria, millest on teräviljaa alla 1200 pihaloomia ja 150 pohivarja loomaa. Teleskooppilaaturi on yksi. Meidän ettevõttest on asentamattu tööriista võrreltas traktorilaaturinkaa, että poliiset tegevuset on siis terävät kylvikkun laatimiset, pitbackien laatimiset, väätisen tuostumis laatimiset ja viljan laatimiset ja luomikut siis siloaukos ja sonnikkun laatimiset. Laatimistöötössä on tämä varrellas traktorin esilaaturinkaa on taikka portotes kiireen ja tuostikkuun ja pallun päällä laatimisen läpi, koska monen kohan päällä erityisesti on niinku batteritten juuressa paremmin. JTP on meillä nyt jopa teist masinat. Nagu öeldakse, että ensimmäisen traktorin myyt myykimees, edasi myyt hoolsus ja teenintys. Et meidän piirikonnassa on tasemel ja apivalmis hoolsusmees ja se oli yksi nagu suur argumentti JTP valikkuosassa. Mutelin suuruusen pani meillä tegelikult paikkaan mastin pikkus 7 metrit ja tosta jõud 4 tonnia. Ja masinan kapariitti, että mahut meillä vanatessa ja huonetessa.